Tervetuloa Kimaran olla tekevinään Mysteerin pariin. Kuka sinä olet olevinasi? Hän ei ollut näkevinään minua. Hän on aina nukkuvinaan, kun minä tulen kotiin. Kuvittele tilanne törmäät kadulla ihmiseen, jonka tunnet. Näet, että hän on muiden ihmisten seurassa. Ja hän kyllä huomaa sinut. Mutta sitten kääntää katseen pois. Kun olet ihan kohdalla, hän katsoo puhelinta tai hän yhtäkkiä Nauraa silmät kiinni ystävän jutulle, kun ystävä on niin hauska. Tai hän kaivaa laukusta jotakin. Tai ah, mikä, mikä kauppa tuolla on? Tollasta mä en olekaan nähnyt. Mutta hän ei katso vahingossakaan sinua. Kun sinä tervehdit häntä, hän ei kuule. Nyt voit sanoa, hän ei ollut näkevinään minua. Kuvittele tilanne. Shhh, äiti tulee. Ollaan nukkuvinamme. Olet pieni lapsia. sulla on kaveri yökylässä. Ja te kikatatte peiton alla. Ja kun kuulette, että äiti tulee, sanot kaverille, että shhh, äiti tulee. Nyt äkkiä, ollaan nukkuvinamme. Äiti menee olohuoneeseen ja sanoi että siellä ne olivat nukkuvinaan, koska äidit tietävät kaiken. Voi! Wow. Hän on vähän olevinaan. Kuvittele tilanne, että odotat, että pääset työhaastatteluun. Sun vieressä istuu kaksi muuta haastateltavaa ja toinen heistä on tosi mukava. Hän juttelee sinulle ja teillä on hauskaa yhdessä, kerrotte vitsejä. Mut toinen heistä näyttää vähän ylpeältä ja hän katsoo teitäkin vähän halveksuen. Sä kysyt häneltä jotakin, mutta hän ei vastaa, vaikka hyvin kuulee sinua. Kun hänet kutsutaan sisälle haastatteluun, niin toinen kaveri sanoo, että hän on vähän olevinaan. Tämä mies tässä ylhäällä. Hän on vähän olevinaan. Nyt on sun vuoro. Ymmärrätkö? Vai oletko vaan ymmärtävinäsi? Siis kuka sinä olet olevinasi? Tai Kuka hän on oikein olevinaan? Kun tulet myöhään sänkyyn, voit kysyä puolisolta, että nukutko oikeasti vai oletko vain nukkuvinasi. Jokainen vanhempi tietää, kun lapset tekevät jotakin ja äiti tai isä kutsuu heitä vaikka syömään tai nyt suihkuun. Lapset eivät olleet kuulevina minua. He jatkoivat leikkiä. Mm, ei kuule. Joskus on hyvä olla välittämättä. Silloin voi sanoa, että älä ole huomaavinasi häntä. Älä välitä, mitä hän sanoo. Älä ole huomaavinasi häntä. Tiedätte myös ihmisiä, jotka ovat olevinaan niin kiireisiä. Heillä on aina hirveä kiiri. Hän on olevinaan niin kiireinen, että ei ehdi vastata sähköpostiin. Teini-ikäisten niin, vanhemmat taas voi sanoa, että mihin neiti on menevinään tähän aikaan yöstä. Siis hän ei ollut tahaskaan näkevinään mua. Ei se mitään, koska minäkään en ollut kuulevinani sitä miestä. Kuka on olevinaan? Kuka sinä olet olevinasi? Kuka hän oikein on olevinaan? Nukutko oikeasti vai oletko nukkuvinasi? Lapset eivät olleet kuulevinaan minua. Älä ole huomaavinasi häntä. Älkää olko huomaavinanne. Hän on olevinaan niin kiireinen, että ei ehdi vastata sähköpostiini. Mihin neiti on menevinään tähän aikaan yöstä? Hän ei taaskaan ollut näkevinään minua. Minä en ollut kuulevinani sitä miestä. Minä olen olevinani ja sinä olet olevinasi. Tiedätte varmasti kaikki tilanteen. Tässä on kerjäläinen. Monet ihmiset vain kävelevät kerjäläisten ohi ja ovat teeskentelevät, että eivät näe kerjäläistä eivät ole näkevinään kerjäläistä. Minä olen olevinani hyvä ihminen, mutta minä en silti ollut näkevinäni kerjäläistä. Sinäkin olet olevinasi hyvä ihminen, mutta silti et ollut näkevinäsi kerjäläistä. Ja hän on olevinaan hyvä ihminen, mutta silti hän ei ollut näkevinään kerjäläistä. Me kaikki olemme olevinamme hyviä ihmisiä mutta silti emme olleet näkevinämme kerjäläistä. Te olette olevinanne, olevinanne hyviä ihmisiä, mutta ette olleet näkevinämme kerjäläistä. Ja he ovat olevinaan hyviä ihmisiä, mutta silti eivät olleet näkevinään kerjäläistä. Miten sanot toisin harjoitellaan? Hän ei ollut näkevinään minua hän ei ollut näkevinään minua. Kadulla kävelee mua vastaan. No hän teeskenteli, että hän ei nähnyt mua. Hän ei muka nähnyt mua. Hän esitti, että ei nähnyt mua. Älä ole huomaavinasi. Teeskentele, että et huomaa. Esitä, että et huomaa. Me olimme nukkuvinamme, kun äiti ja isä tulivat kotiin. Me teeskentelimme, että äiti ja isä, äh, anteeksi, me teeskentelimme, että nukuimme, kun äiti ja isä tulivat kotiin. Hän on tekevinään ahkerasti töitä. Hän esittää, että hän tekee ahkerasti töitä tai hän on tekevinään, eli hän teeskentelee, että tekee ahkerasti töitä. Ja varmasti tiedätte myös sellaisia ihmisiä, jotka ovat aina tietävinään kaikesta kaiken. Sinä olet aina tietävinäsi kaikesta kaiken, vaikka et tiedä mistään mitään. Sinä teeskentelet, että tiedät kaikesta kaiken. Sinä muka tiedät kaikesta kaiken. Teeskentelimme, että nauroimme pomon vitsille. Ha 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 Olipa hauskaa. Olimme nauravinamme pomon vitsille. Esitin poikaystävälleni, että suutuin hänelle. Olin suuttuvinani poikaystävälle. Lapsi teeskentelee, että itkee kovin. Lapsi on itkevinään kovin. Hän oli mukaan menossa ravintolaan, vaikka jäi kotiin. Hän oli menevinään ulos ravintolaan, vaikka jäi kotiin. Ja hän on aina muka tulossa. Joo, joo, ai nyt on siellä juhlat. Totta kai mä tulen mukaan bileisiin, mutta ei koskaan tule. Hän on aina tulevinaan, vaikka ei koskaan tule. Siis mitä? Miten? Mikä? Hän nukkuu. Olen nukkuvinani, nukkuvinasi, nukkuvinaan, nukkuvinamme, nukkuvinanne, nukkuvinaan. Hän nukkuu nukkuvinani. Hän syö syövinäni. Olen syövinäni paljon ruokaa, vaikka sitten laitan kaikki ruskin. Olen tekevinäni paljon töitä, vaikka en teekään mitään. Hän tekee. Olen tekevinäni. Kadulla kun olen lenkillä ja juoksen. Ja aina kun joku ihminen näkee minut, niin minä olen juoksevinani ja heti kun hän on mennyt, minä kävelen. Hän tapaa. Minä olen tapaavinani ystävän, vaikka oikeasti olen vain kotona Facebookissa. Hän merkitsee, olen merkitsevinäni kalenteriin tapaamisen, vaikka minä kirjoitan ihan muuta. Ja nyt minä olen pakevinani paikalta. Nähdään taas seuraavan mysteerin parissa.